Tervetuloa taas tai no, katkaistaan tähän, ei ole pitkästä aikaa, vaan sanotaaskin näin lauseessa, mutta sitä. Ja sitten sanotaan näin, että terve taas vähästä aikaa, eli kolme päivää, mutta terve taas tästä tältä viikolta, ja kolme päivää sitten on viimeksi ollut tommonen live-juttu, tommonen Eiffel-torni 3D-led palaa peli pienoismallin rakennus. Varinen blogi, semmonen blogi on ollut niinku viikosta. Mut tästä viikosta vähän, tässä on niinku, oota mä käännän, tässä mä katsotaan niinku näette varmaan kuulokkeissa. Näin on nää kuulokkeet täällä. Tuolla noin. Niin sit mä kuuntelen Radio Novaa sekä myös aamulypsyä kuunnellaan tuolta Suomi Pop-kanavalta. Sitten toinen, mitä mä harrastan tässä syöntiä, omenan syöntiä. Erittäin hyvä omenamaukas. Sitten meillä on tosta meidän muki. Joka kantaa sisällään. Vissi vettä, mitäpä muutakaan. Ja kyllä mä tässä vähän nautin näitä. Konvehtia. Sekä myös täältä löytyy, mä laitan tonkin tuossa, että oli ihan ison paketti, niin ja sit liitatte nostaa, että siinä laitan tuossa toi kuva ja kuklaan tänne. Vaan veteen kuva on tuolla oikein takana, mutta on tossa ne, mutta se oikeesti kuuluu tuolla takana, mutta mä olisin laittanut sen tohon eteen, kun se on sitten, toi on ihan pieni, sitten kansi auki vaikea vetää sydällä kiinni ja ne muuten ei vähennä tuossa sieltä ja vetoa. Ai niin, ja samalla voin näyttää nyt varmaan huomistakin tässä äsken, niin tässä on meikäläisen uusi tota näppäimistö hiiri. Hän meillä on ollut jonkun ilmeellä edelläkin toi, mutta se ei se ole sekään mikä kauhean vanha on, mutta kuitenkin. Näin. Ja tässä on uusi hiiri. Tässä tosiaan on käsituki. Tässä näin. Näin löytyy. Ja jos tää nyt olisi sen merkin kuvattu, niin tää on tuolla. Katsotaan, että mä laitan vähän tuosta palloa teille kolme. Nyt. Noin. Ja sit tässä on niinku värivaloja, eli tästä voi valita, että onko ne päällä, tosta päällä pois. Pois tai päälle. Sitten voi valita, että mitä efektiä se tekee täältä. Ja sitten, että kuinka nopeutta voi säätää, että kuinka nopeasti se menee. Ja sitten valon voimakkuutta, että kuinka himmeä tai voimakas se valo on, niin sitä voi valita. Ja sitten voi valita, kuinka nopea tää on. Tai hidas. Ja sitten voi valita, että meneekö se vasemmalta oikealle vai oikealta vasemmalle. Ja sitten tässä voi valita täältä, että painamalla siis tota Fin-nappulaa, enempiin kuin FN-nappulaa, samalla kun näitä painaa, niin sitten voi valita muun muassa, että mikä efekti sitten on käytössä. Eli voi valita efektin, että mikä efekti on käytössä, ja voi valita kuinka kirkas se on tai himmeä, ja sitten kuinka nopea tai hidas. Nopeutta tai hitautta voi säätää
efektiä voi säätää, efektin suuntaa voi säätää, että se efekti on liikkuva. Sitten voi säätää muun muassa, onko se kirkkaampi vai himmeämpi. Efekti säädettävä, kirkkausaste säädettävä, nopeusaste säädettävä, efekti säädettävä. Nyt sinä tällä hetkellä tämä. Mut joo, ja sitten mä katson täällä YouTubea tällä hetkellä oma kanava, mä vaikka kävin katsomaan, että milloin kanssa mä oon ton oman videoni tonne laittanut, että tai tullut sitä, että viimeksi videota, että tietää vähän sitten, että kuinka kauan siitä muistasin sitä, että kuinka kauan siitä on, tai mennyt ulkoa muista, mulla on joku lai suunnitelma, mutta en ihan uudelta. Ja katoin, että sitten, että niin kuin nyt esimerkiksi siitä havaitsin, että nyt olisi sopiva taas tehdä blogia, että kiitos, kuulkaa. Mut tämmösiä mietteitä, ja mä menen myös katsoa YouTubessa sitten noin videoita, menen katsoa YouTubea, lisää videoita YouTubessa katsomaan. Sitten mä myös rupean katsomaan tuolta uutisesta, että onko se mitään tullut juttu, missä pitää raportoida eteenpäin. Siis onko pitää tommoista, että onko semmosia, että ne odottaa ihan niinku ensi vuoden lauantain uutislähetykseen, tai sitten silloin heti takkuusikin. Vai onko se semmosia kiireisiä, mitkä on nyt erikoislähetyksenä ylimääräisenä, että tommosia niinku mitkä ei voi odottaa. Kato. Sitä mietitään tässä. Katsotaan, että onko sellaisia. Et jos ei ole, niin sitten tehdään, mutta jos ei ole, niin sitten niitä odottaa ensi vuoden lauantai päivän uutislähetykseen. Toki siellä on lehti lousumpikin varmastikin, niin sitten niin olisiko tämä sen ajankohtaisia asioita uutisia. Mutta jos nyt tulee jotain kiireellistä, semmoista nyt pitäisi tietää tällä hetkellä, niin sitten kyllä laitetaan. Mutta katsotaan. Eli kiireellisissä nyt pitää tietää ja niissä normaaleissa, niin sitten niin kuin vähän yleiskuvaa, mitä täällä tapahtuu, että olisi hyvä kuitenkin pysyä joku rakastella, mutta sitten kiireellisissä, niin pitää nyt heti tietää, niin sitten tulee tällä hetkellä. Mutta katsotaan siis sellaisia. Ja näin poispäin. Ja sit mä aloin muun muassa tässä kunnan vielä Suomen poppia ambulipsia ja näin. Mut te varmaan ootte saanut nauttia tästä videosta paljonko. Te ootte saanut nauttia tästä videosta tommoset 8 minuuttia. No 8 minuuttia on kyllä jonkun verran jotakin. Mutta jos me lähdetään niinku tarkastelemaan, että esimerkiksi tämmöisen Matias Keskikytuvan videota, niin katsotaan. Nyt mä sanon se koko nimellä, no ei se mitään haittaa, se on YouTube-käyttäjä, että ei se nyt varmaan yllätä ketään. Kato vaan, minkälaiset blogin pituudet sille saa ottaa nyt. Täällähän on neljä minuuttia kestänyt yksi, sitten tämmönen yksi kestänyt 8 minuuttia, tää on kestänyt vaan 3 minuuttia, vähän päälle sekuntia, sitten tätä noin niin. Tää on tämmönen, mutta 11 minuuttia kestänyt, 11 minuuttia, 4, 7, 7, 16 minuuttia, 6, 12, 8, 6, 7, 15, 6, 7, 8, 16, 18, anteeksi tuon vierusta. Mut joo, mä laitan tästä päälle ja lakuuttelen, niin katsotaan. Saan nyt nauttia tuollaiset
10 minuuttia oot saattu nauttia, että se on semmonen aika hyvä pituista. Moi moi ja tämmöset kuulumiset ja ai niin tänään on muuten sit päivänot sanoi, tänään on päivä, on semmonen kun 28. päivä ja on perjantai. Joulukuun 28. päivä ja perjantai. Ei kiitos, minä kuittaa, laitos nää päättäväs nää. Näin nyt jatketaan ensi videoparissa, mikä se onkaan, mutta siellä nähdään kuitenkin sitten seuraavaksi ja moi!